Tervetuloa Kuninkaan tyttären kutsu-ohjelmaan. Minä olen Mirja Ojares ja vieraanani täällä on Janika Määttänen. Tervetuloa. Kiitos. Me istumme täällä hyvin kotoisesti täällä Koivulan kartanon teranssilla, tai oikeastaan veranta tämä on. Tämä on täällä Lohjalla, tämä Koivulan kartano. Ja on tosi ihana saada sut, Janika, tänne mun kanssani juttelemaan niistä asioista, mitkä tänä päivänä ja mitkä menneisyydestä on sitten johdattanut sua tähän päivään ja sitä kautta eteenpäin. Sä, Janika, olet nyt tavallaan niin kuin Suomen lomalla. Mistä maasta sä oot Suomen lomalla? Olen tullut tänne Ukrainasta ja olen ollut siellä 2 vuotta nyt, asunut silleen pitkäaikaisesti. Ja jossakin vaiheessa Jumala löysi sinut. Kyllä. Miten se sinun muuttaminen ikään kuin siitä tämän maailman valtakunnasta Jumalan valtakuntaan, niin milloin se sulle niin kuin tapahtui? Olin ihan pieni tyttö, semmoinen 3-4-vuotias, ja minun äiti tuli uskoon silloin. Ja sitten sitä kautta tosi luonnollisesti opin tuntea Jumalaa. Et äiti opetti minua rukoilemaan, me rukoiltiin joka ilta yhdessä, ja sitten hän luki lastenraamattua. Ja tätä kautta jotenkin nämä uskon asiat, ne vaan tuntui niin omalle. Ja sitten aloin käymään myös seurakunnassa, että tutustuin uskoviin ihmisiin just äidin kautta. Ja sitten he kutsuivat minut seurakuntaan ja kaikki tapahtui niin luonnollisesti ja sitten vaan ymmärsin, että minä uskon Jeesukseen ja annoin myös ihan tietoisesti niin kuin elämäni Jeesukselle. Mutta että olen sitten saanut kasvaa siinä semmoisessa niin kuin hänen tuntemisessaan ja just tässä uskon tiellä. Minkälainen sulla oli tavallaan sitten se, kun sä annoit tämän elämäsi Jeesukselle ja kasvoit uskon tiellä, niin minkälainen matka se on ollut sulla niin kuin siitä eteenpäin? No voisin sanoa, että olin aika ujo ja arka niin kuin tyttö alun perin ja sitten ehkä Jeesuksen kanssa on saanut tosi paljon rohkeutta ja on saanut myös oppia tuntea sitä, kuka Jeesus on, mutta myös, että kuka minä olen ja että mikä on se minun identiteetti, semmoinen Jumalan lapsen, tyttären identiteetti ja sit siitä on niin kuin saanut tosi paljon semmoista varmuutta. Ja että totta kai se näkyy sit siinä, että ehkä on muuttunut vieläkin iloisemmaksi. Koen, että sitä on koko ajan tapahtunut myös tässä niin kuin ihan sieltä lapsuusvuosina, nuoruusvuosina ja myös tälleen myöhemminkin nuorena aikuisena, että on saanut tosi paljon kasvaa ja että koen, että olen vaan paljon vapaampi, koska Jeesus on tehnyt minut vapaaksi ja hän on antanut minulle se ilon, hän on se minun ilo. Sulla oli jossain vaiheessa sitten tuli tämä tämmöinen, sä rupesit lukemaan kieliä. Joo. Niin millä tavalla tämä venäjän kieli tuli sulle niin kuin sitten olemaan ja opiskelemaan sitä? Olin 10-vuotias ja minulla oli tämmöinen hieno suunnitelma, että lähden opiskelemaan saksan kieltä, niin kuin tosi moni muukin. Mutta sitten samaan aikaan valitettavasti oli vähän semmoista, että jouduin koulukiusatuksi. Se oli enemmän semmoista syrjimisen kautta ja jäin paljon yksin ja se oli vaikeeta. Ja sitten minun äitini huomasi tämän tilanteen, tiesi tämän tilanteen ja sitten hän ehdotti minulle, että hei Janika, entä jos lähtisit opiskelemaan venäjää ja se tarkoittaa myös sitä, että samalla voin vaihtaa koulua ja sitten sitä kautta voisin aloittaa vähän niin kuin alusta uudessa koulussa, missä ei ole tätä syrjimistä. Ja sitten se oli minulle sellainen ratkaiseva hetki, että hei, haluan lähteä. Että miksei, en ollut siis koskaan aiemmin ajatellut tätä vaihtoehtoa. Ja sitten kun opiskelin sitä venäjän kieltä uudessa koulussa, ja opiskelin siis sitä tosi monta vuotta, ekaksi peruskoulussa ja sitten myös lukiossa ja yliopistossa myöhemmin. Mutta kaikkien näiden vuosien aikana, jo sieltä alusta asti, se vaan tuli se into, tuli se palo, että tämä on se oma juttu, että tästä minä tykkään, tämä on jotain, mitä oikeasti haluan tehdä elämässäni. Ja jo tosi niin kuin nuorena, teini-ikäisenä, minulla oli jo vahvasti sellainen tietoisuus, että haluan lähteä niin kuin ulkomaille lähetystyöhön. Ja se sitten myös vahvistui joissain rukoustilanteissa, että myös muut ihmiset koki Jumalan puhetta ja tuli niin kuin sanoa sen. Mutta se oli sama aika, että minä jo tiesin sen itse, että minä olin kokenut sydämessäni tosi vahvasti, että minun kuuluu lähteä joku päivä.
lähetystyöhön. No millä tavalla tämä muuttui sitten, tämä venäjän kielen opiskelu niin, että sinua rupesi kiinnostaa ukrainan kieli? Jep. Joo, siis alun perin en tiennyt mitään Ukrainasta, kun opiskelin venäjää. Minulla ei ollut mitään käsitystä niin kuin siitä. Ja totta kai Venäjä on paljon lähempänä Suomea ja on venäjän kielen opetusta. Yliopistossa sitten niin sain kuulla, että voin opiskella ukrainan kieltä ja okei, että se on tällainen kieli. Ja sitten mietin, että okei, haluan kokeilla ja tiesin vaan, että tämäkin on sellainen juttu, että minun vaan tarvitsee ottaa yksi askel ja sitten toinen. Että opiskelin sitten kaikki nämä ukrainan kielen kurssit, mitä yliopistolla oli. Eihän niitä paljon ollut, mutta kuitenkin. Ja sulla ei ollut kuitenkaan niin kuin siinä vaiheessa mitään ajatusta siitä, että haluaisitko mennä Venäjälle lähetystyöhön vai Ukrainaan tai millä tavalla, vaan se oli niin kuin semmoinen yleinen lähetyskutsu. Olin ajatellut, että lähtisin Venäjälle ja oikeastaan kävinkin siellä parilla aktioreissulla ennen tätä täysmittaisen sodan alkamista Ukrainassa. Mutta se yleinen lähetyskutsu oli, mutta en oikein tiennyt, en ymmärtänyt, että millä tavalla se tulee niin kuin toteutuu. Että oli minulla jotain ajatuksia, mutta en oikein tiennyt, että mikä on tarkalleen se oma paikka ja milloin. No kerropa nyt sitten, että millä tavalla sä lähdit sinne Ukrainaan ja mikä oli tavallaan se lähetysjärjestö, koska muutenhan on vaikea lähteä, niin millä tavalla se tapahtui? Niinpä. Kävin siis paikallisessa seurakunnassa ja sitä kautta sain myös kuulla näistä eri lähetystyömahdollisuuksista. Ja sitä kautta sain kuulla, että on tämmöinen Youth with the Mission-järjestö, YWAM. Ja just silloin 20-vuotiaana, 19-vuotiaana kävin heidän opetuslapseuskoulunsa ja sitä kautta myös pääsin aktioreissuun. Mutta sitten sen jälkeen menin sinne yliopistoon opiskelemaan ja olin siellä sitten muutaman vuoden. Ja sitten tämä sota alkoi. Olin jo opiskellut siis ukrainan kieltä. Ja kun tämä sota alkoi, niin sehän oli tosi iso shokki. Mietin, että tähänkö se kaikki romahti. Tavallaan se tuntui niin siltä, että se tuli niin äkkiä kuitenkin sitten. Jep, ja kyseessä just nämä kielet, mitä on vielä opiskellut ja nämä maat, mitkä kiinnostaa. Että no mitäs nytten? Mutta siitä sodan alkamisesta meni vielä vuosi. Ja sitten aloin, minulla oli jo sydämellä se, että haluan lähteä Ukrainaan, mutta miten. Ja sitten muistin, että minulla on yhteys tähän järjestöön. Ja sitten ihan somen kautta, sosiaalisen median kautta, Instagramin kautta näin, että heillä oli mahdollisuuksia tämän järjestön kautta lähteä palvelemaan Ukrainaan. Ja sitten lähdin sinne 2023, melkein 3 vuotta sitten, ensimmäisen kerran. En ollut koskaan käynyt Ukrainassa ja siellä olin sitten 2 viikkoa ja just lasten ja nuorten leireillä sain olla palvelemassa. Ja vaikka siis osasin jonkin verran kieltä, mutta kumminkin se oli tosi paljon sitä, että en aina ymmärtänyt ja osannut. Totta kai se käytännön oleminen siellä ja kuuleminen ja puhuminen, koska niinhän se on ajateltu niin kuin Suomessakin, että aika paljonhan me oikaistaan niin kuin näitä sanoja ja lauseita kuitenkin sit eri tavalla kuin kieliopissa on. Kyllä. Joo, mutta se oli tosi semmoinen vahva kokemus myös siitä, että Jumala ei ole unohtanut tätä kansaa, on toivo Jeesuksessa. Ja vaikka siellä on sota, niin meidät on myös kutsuttu menemään niihin rikkinäisiin ja pimeisiin paikkoihin. Ja ymmärsin, että Jumala todella paljon puhutteli minua sen reissun aikana ja näytti sen, että hän oikeasti rakastaa tätä kansaa, vaikka siellä on tämä todella vaikea tilanne, oli silloin ja on edelleen käynnissä. Ja sitten jäin sitä prosessoimaan, että milloin lähden uudestaan, mutta jo tiesin ton lyhyen reissun aikana, että haluan lähteä pidemmäksi aikaa sinne. Sua ei pelottanut yhtään tämä ajatus, että sä oot sotaa käyvässä maassa? Ajattelen sen silleen, että on Jeesuksen oma ja minulla on niin syvä rauha Jeesuksessa ja on se kutsu, että on kaikista turvallisinta olla siellä, minne Jeesus on kutsunut. Ja sen takia se oli jotenkin niin semmoinen, että ei ole muuta vaihtoehtoa. Tai toki on, mutta se olisi vähän niin kuin se B-suunnitelma. Tämä on se A-suunnitelma, se paras vaihtoehto. Ja siellä haluan olla. Ja sitten toki ajattelin myös, ja nyt myöhemmin kun olen asunut Ukrainassa sen 2 vuotta,
että no Jeesuksessa on se toivo ja että minulla on kaikki hyvin, koska minä tunnen hänet henkilökohtaisesti ja että minulla on hyvin asiat nytten, koska hän on minun kanssani ja kuoleman jälkeenkin minulla on asiat hyvin, koska minä olen hänen kanssaan. Mutta toki hän suojelee ja uskon siihen hänen suojelukseensa ja olen nähnytkin myös, että hän on pitänyt minusta tosi hyvää huolta ja on todella Onko siellä paljon paikalla. suomalaisia siinä ryhmässä, missä sä olet? Siellä on yksi toinen, mutta siis kansainvälinen. Siellä on sitten eri puolilta maailmaa tulee sinne. Kyllä, meillä on niin kuin noin puolet ukrainalaisia työntekijät ja sitten puolet ulkomaalaisia. Amerikasta on, Euroopan eri maista, Intiastakin on. Joo. Ja sitten myös latinalainen Amerikka, niin sieltä on alkanut tulla myös nyt enemmän ihmisiä palvelee. Ajatella. No millä tavalla, mitä te teette siellä näiden ukrainalaisten kanssa? Autatte tietysti, mutta että mitä se niin kuin käytännössä on? Kyllä, meillä on tosi erilaisia, monenlaisia työmuotoja. Että on tavoittavaa toimintaa, tämmöinen English Club-niminen toiminta, että sinne ihmiset saa tulla harjoittelemaan englannin kieltä ja keskustellaan ja voidaan tutustua heihin. Sitten meillä on paljon näitä projekteja, just ollut etenkin Etelä-Ukrainaan, myös muillekin alueille, mutta nyt ollaan keskitytty enemmän sinne etelään. Ja siellä sitten ihmisillä on rakennettu taloja, on ollut lasten ja nuorten leirejä ja sitten evankelioivaa työtä, että ollaan kohdattu ihmisiä ja saatu rukoilla heidän kanssaan. Ja toki sitten meillä on myös, että ollaan järjestetty taideterapiaa ja erilaista ohjelmaa, missä ihmiset saa vaan olla ja tehdä, että he vois vähän unohtaa sen ja niin kuin semmoista kohtaamista myös. Mikä sulla oli aika kiva sä kerroit siitä, kiva tai koskettava tämän erään rouvan tapaaminen siellä pommisuojassa. Kerrotko sen? Nyt tammikuun alussa niin tapasin tällaisen mummon rouvan ja hän kertoi siinä, että hän oli ollut vasta leikkauksessa ja sitten kysyttiin, että no mikä se oli leikkauksen syy ja sitten valitettavasti hänellä oli käynyt niin, kun hän käveli kadulla omassa kotikaupungissaan, että oli ollut Venäjän hyökkäys ja sitten siitä hän oli saanut jonkinlaisen osuman ja hän oli toipunut hyvin fyysisesti, kyllä, mutta hänellä oli ollut tämä leikkaus juuri tämän osuman vuoksi. Ja sitten siellä, kun hän oli meidän kanssa pommisuojassa, hän vain istui siellä, hän itki välillä. Sitten me juteltiin hänen kanssaan ja monesti just kahden kesken ihan rauhassa. Ja hän vaan sanoi monta kertaa, useamman kerran siinä, että minun on niin hyvä olla tässä, ihana kun tulitte, kiitos kun tulitte. Ja hän ei sanonut mitään Jumalasta, mutta me näimme niin selvästi, että hän koki sen Jumalan pyhän hengen läsnäolon siinä. Ja kun minä kutsuin häntä, että hei, haluaisitko maalata, hei, haluaisitko osallistua ohjelmaan, tehdä jotain, hän sanoi, että ei, haluan vain istua, haluan vain olla, että tässä on niin hyvä Siinä olla. oli turvallista. Kyllä. Joo, se turvallisuus varmaan, mikä sitten siinä huokuu tavallaan näiden ihmisten läheisyydestä ja siitä rakkaudesta on sitten se, mikä häntä hoiti. Ja tämä on varmaan niin kuin aika monen kohdalla Kyllä. myöskin. Ihmiset kaipaa kohtaamista. Toki kyllähän niin kuin meilläkin on sitä humanitaarista apua ja näin, mutta sitten monet on sanonut sitä, että kumpa niin kuin joku voisi kohdata ja näin, tai jutella ja olisi sitä yhteistä aikaa. Ja sehän on niin kuin tosi voimallista, että Jeesus on kohdannut meidät ensin ja me voidaan sitten kohdata muita. Ja uskon, että Jumala toimii tosi vahvasti just sen kautta. Kyllä. Ja varmaan se myös, että koska niin kuin sä tuut Suomesta, ja täällä nyt ei ole, Jumalan kiitos, sota, niin tavallaan sulla ei ole niin kuin sitä semmoista niin kuin, sitä sodan tuomaa kärsimystä, niin kuin, sä et niin kuin vie sitä, vaan sä tuot nimenomaan sen rauhan ja lohdutuksen ja ilon. Kyllä. Ja tavallaan se on tosi tärkeää siellä, että koska ne ihmiset, jotka on siellä ja siinä maassa ja sieltä maasta, niin ne on kuitenkin koko ajan sen sodan traumatisoimia jollakin tavalla, enemmän tai vähemmän, riippuu mitä on sitten kokenut, mutta sehän on aika raskasta ajatella, että jo 4 vuotta on sodittu Ukraina ja Venäjä aivan tyhjästä ja turhaa. Kyllä. Kun jotenkin tuntuu, että turha sota. Just näin.
Ja yksi niin kuin voimallisimmista viesteistä on se, että heitä ei ole unohdettu, kun sinne tulee ulkomaalaisia ja he näkee, että hei, meitä ei ole unohdettu. Ja että jotenkin se, että meillä on se toivon sanoma, meillä on paras mahdollinen sanoma, koska meillä on Jeesus Kristus. Ja että itse ajattelen henkilökohtaisesti, että eihän minun olisi sille mitään järkeä olla ilman Jeesusta, että mitä minä tekisin siellä. että on se on, mutta kun on osa sitä Jumalan isompaa suunnitelmaa, niin sit siinä onkin se iso merkitys. Kyllä. Ja se ilo ja se kaikki. Ja toki sitten myös, että kun saa tehdä niin kuin seurakunnan kanssa yhteistyötä, sekä että Suomesta seurakunta on lähettämässä ja myös siellä paikallisten seurakuntien kanssa ja sitten myös tämän organisaation kanssa, Vaivamin kanssa, niin se on tosi ihana, että me saadaan yhdessä tehdä sitä Jumalan valtakunnan työtä. Että ei meitä ole kutsuttu tekemään tätä mitään niin kuin Jumalan valtakunnan työtä yksin. Ja se kyllä on tosi vahvasti ollut, tai olen nähnyt sen tosi vahvasti, että mitä me tekisin siellä yksin. Joo, eikä varmaan pystyskään olemaan. Mutta se, että nyt kun sä lähdet täältä Suomen lomalta takaisin sinne, niin mihin sä menet siellä Ukrainassa? Menen Kiovaan, asun siellä. Meillä on sellainen lähetyskeskus ja siellä on asunut tämän 2 vuotta. Ja sitten meillä on näitä eri projekteja just ja erityisesti Etelä-Ukrainaan suunnattuna. Te lähdette niin kuin sitten aina joksikin päiväksi tai ajaksi sitten johonkin puolille Ukrainaa muutamaksi sieltä. Päiväksi tai viikoksi esimerkiksi. Mutta toki on meillä työmuotoja myös Kiovassa. Joo, ja sitten tavallaan onko siellä joku seurakunta aina, joka teidät ottaa vastaan vai mihin te menette siellä? Vai onko se kaupungin viranomaiset vai? Paikallisten seurakuntien kanssa tehdään yhteistyötä ja se on kaikista tehokkainta, koska me ollaan kumminkin aina lyhyt aika tiimin kanssa jollain tietyllä paikkakunnalla ja sitten paikallinen seurakunta voi jatkaa sitä työtä ja tuetaan sitä työtä, mitä he tekevät. Millä tavalla, maksaako teille joku palkkaa tai millä tavalla te tuutte toimeen niin kuin itse henkilökohtaisesti siellä? Meillä jokaisella on oma kannatusrengas, ja sitten me seurakunnat tai yksilöt voi olla tukemassa taloudellisesti, mutta se on niin kuin uskon varassa, että ennen kaikkea että luotan Jumalaan siinä. Että ja kaikesta on pidetty huolta? Onko? Todella, kaikesta on pidetty huolta. Onko sulla ollut puutetta jostakin? Ei kyllä ole ollut. Koen, että elämäni on ollut paljon rikkaampaa itse asiassa Ukrainassa. Tämä voi kuulostaa hullulta, mutta näin oikeasti koen, että koska on saanut oppia tuntea Jumalaa vielä entistä syvemmin ja hän on saanut näyttää, että kuinka paljon hän rakastaa minua. Ja että toki niin kuin elämä Ukrainassa on erilaista kuin Suomessa ja varmasti Suomessa on niin kuin jokaisessa kodissa on yleensä sauna, vaikka tällaista luksusta ei ole Ukrainassa, mutta silti koen, että elämäni on vaan niin rikasta juuri sen takia, että saan olla niin siinä Jumalan kutsun keskiössä. Joo, se on niin merkityksellistä. Joo. Onko teillä ollut sähkökatkoja siellä ja vesikatkoja, että millä tavalla te se sitten pärjäätte? Etenkin sähkökatkoja on nyt ollut tammikuussa ja helmikuussa myös oli, mutta yleensä ei ole niin paljon. Siis on välillä, mutta on kuukausia, että ei ole sähkökatkoja. Mutta sitten nyt Kiovassa oli siis tosi pahoja sähkökatkoja ja siellä meidän lähetyskeskuksella oli sitten tällainen generaattori, aggregaatti, joka sitten pitää niinku toimia ja se tietenkin sitten taas maksaa enemmän organisaatiolle tämmöinen järjestely ja näin. Mutta onneksi on sitten se Jumalan huolenpito siinäkin, että hyvin on voinut kyllä Miten siellä näkyy niin kuin näissä ihmisissä, jotka siellä niin kuin Kiovassakin asuu ja muualla, niin näkyykö tämä sota niin kuin sillä tavalla heidän elämässään mitenkä? Se näkyy esimerkiksi ilmahälytysten muodossa, että ilmahälytykset on todellisuutta joka puolella Ukrainaa. Ja Kiovassa niitä hyökkäyksiä on välillä tosi paljon. Viime kesä oli erittäin paha. Ja sitten, että niitä hyökkäyksiä on melkein joka yö. Ja se tarkoittaa sitä, että öisin alkaa se pauke. Se on vähän niin kuin, että olisi ilotulitusta, mutta se ei olekaan ilotulitusta. Ja että silloin on niin kuin aika lähteä pommisuojaan. Tavallaan se herättää ihmiset yöllä. Kyllä. Sitten, että ei saa nukuttua. Se on vähän samalla tavalla kuin Israelissakin on. Aina välillä silloin, kun sinne pommitetaan, niin se on usein yöllä ja
lyhyt aika mennä suojaan. Kyllä, se on just näin. Joo, että kyllähän se jotenkin niin kuin tuntuu, että se näkyy ihmisten niin kuin arkipäiväisessä olemisessa ja elämisessä. Kyllä, ja sitten voi tulla yllätyksiä tosi paljon, että ei välttämättä joku paikka olekaan auki, koska jotain on tuhottu ja sitten ei tämä paikka olekaan auki. Et siellä, siis se voi näyttää niin monelta, niitä esimerkkejä on niin paljon, että esimerkiksi ystävän kanssa me oltaisiin menty tämmöiseen taidetarvikeliikkeeseen, että ostetaan sieltä sitten tarvikkeita meidän niin kuin palvelutyötä varten. No, sitten kuultiin, että se olikin pommitettu maan tasalle. Ja tämä oli tapahtunut Kiovassa. Et esimerkiksi tällä tavalla se voi näkyä. Miten sä niin kuin itse nyt sitten tavallaan, sä kerroit, että sulla on tämä seurakunta ja nämä ystävät siellä ja te rukoilette, mutta millä tavalla, onko sulla pelkoja itsellä? En koe, että itsellä olisi semmoista niin kuin jatkuvaa pelkoa, että koen oikeasti enemmän rauhaa ja sitä turvaa just Jeesuksessa. Että jos mietin omaa elämääni, niin se pelko, niin se rajoittuu tiettyihin hetkiin. Ja se on myös semmoista tervettä pelkoa. On ihan tervettä pelätä kaikkia näitä sotaan liittyviä asioita, kun on se hyökkäys, ja että sitten mennä sinne pommisuojaan. Että sehän on sellainen hyvänlainenkin pelko, ja koska se ei rajoita elämääni. Mutta sitten kerran oli tämmöinen, tai ainakin kerran oli tämmöinen tilanne, että koin sitä semmoista pelkoa enemmän, että kun oli menossa sinne pommisuojaan. Mutta sitten niin kuin aloin rukoilla niin kuin myös kielillä ja se pelko väistyi. Se lähti pois siinä hetkessä. Ja se oli minulle jälleen sellainen muistutus, että Jeesus on paljon voimakkaampi, että valo on paljon voimakkaampi pimeyttä ja Jeesus on tämä valo. Kyllä, ja sua niin kuin varjelee Jumalan pyhät enkelit, sun ei tarvitse tavallaan olla siinä niin kuin ahdistuneessa pelossa, mutta että varmaan sitäkin ahdistunutta pelkoa näkee paljon ihmisillä, jotka ei sitten, joilla ei ole tämmöistä uskoa eikä luottamusta Jumalaan. Jep, ja toki ihmisiä on myös kutsuttu eri paikkoihin, että minullakin on yksi aivan ihana uskova ystävä, ukrainalainen, ja hän kokee tosi paljonkin sellaista ahdistusta sotaan liittyen, ja sitten hän asuu ulkomailla ja nyt hän asuu Länsi-Ukrainassa, jossa on kumminkin hieman rauhallisempaa. Ja se on ollut sitten hänelle se paikka, mihin Jumala on johdattanut. Et meillä jokaisella on myös se vähän eri paikkoihin kutsu ja sen mukaan sitten Jumala myös antaa armossaan sen rohkeuden. Kyllä, ja toikin on tärkeää, niin kuin tässä ohjelmassa on tarkoitus juuri rohkaista lähtemään silloin, kun Jumala kutsuu, koska sitä kautta tulee se elämän tarkoitus ja tulee tavallaan se merkitys siihen, että minkä takia minä olen olemassa, minkä takia Jumala on juuri minut halunnut ja tähän tehtävään ja tähän. Ja varmaan myöskin Jumala on vahvistanut ja varmistanut sinun niin kuin tavallaan tämmöistä rukoileva äiti siellä ja tavallaan näiden asioiden kautta, jotka sitten on antanut sulle juuri sen persoonan ja sen luonteen, että sä pystyt niin kuin ikään kuin romahtamatta katsomaan ihmisten tuskaa. Just näin. Se rukous on kyllä tosi tärkeää ja tiedän, että siellä äidinkin taustalla on ollut tällainen kasvattimummo. Hän ei ole alun perin edes biologinen mummo, mutta hän tuli tähän sukuun ja hän rukoili sit tosi paljon kaikkien niin kuin lasten puolesta. Ja hän itse sitten kuoli ennen kuin minä synnyin, mutta uskon, että nekin rukoukset on sieltä kantanut tosi paljon. Ja sitten omassa suvussa on ollut myös paljon todella vaikeita tilanteita, kuten vaikka alkoholismia tai erilaisia muita sairauksia, vakavia. Ja onhan ne siinä itse tilanteessa ollut tosi vaikeita ja ikäviä, mutta sitten kun on saanut käsitellä niitä niin kuin sekä yhdessä Jumalan kanssa ja myös muiden ihmisten kanssa, niin sitten se, että miten Jumala pystyy kääntämään tämmöiset tosi vaikeat asiat myös voitoksi ja että ne opit, mitä on saanut ehkä aiemmin, ja niin voin käyttää niitä Ukrainassa myös, koska Kyllä. siellä on tosi vaikeita tilanteita ihmisillä. Kyllä varmasti, ja sitten tavallaan sekin, että sä et ole niinku itse jäänyt kiinni niihin. Et monta kertaahan se, että jos me jäädään niihin hylkäämisiin ja kaikkiin tämmöisiin vaikeuksiin kiinni, eli kuljetamme niitä vaan koko ajan mukana, kun Jeesus sanoi, että jättäkää kaikki minulle ja lähtekää ja tulkaa ja seuraa minua.
niin tavallaan sekin on. Mutta jos Janika nyt rukoilisit tässä loppuun, että ihan sillä tavalla, kun Pyhä Henki sua niin kuin johdattaa. Okei. Meillä on 2 minuuttia aikaa. Okei, rukoillaan vaan. Kiitos Jeesus tästä hetkestä, että saadaan olla sinun kanssa. Ja todella pyydän vaan tässä nyt meidän kaikkien puolesta, että todella saadaan vaan ottaa vastaan se sinun rakkaus. Saadaan kuulla sinulta, mitä sinä ajattelet meistä. Ja että voidaan jättää kaikki ne taakat sinun käsiin. Kaikki meidän surut, ilot, ihan kaikki sinulle. Taas tässäkin hetkessä saadaan jättää sinulle. Ja puhu meille, näytä meille, että mitä sinä ajattelet meistä, mikä se sinun ajatus on. Ja saadaan todella linjautua sinun sanan mukaan, totuuden mukaan, joka tekee meidät vapaaksi. Kiitos Jeesus. Ja pyydän myös, että jos joku, joka ei vielä tunne sinua, katsoo tätä ohjelmaa, niin hänkin niin saa vaan huokasta sinun puoleen, että Jeesus, näytä, kuka sinä todella oot. Että näytä minulle, kuka oot ja mitä sinä oot tehnyt meidän puolesta. Ja anna meille vaan semmoinen vastaanottava sydän, että voitaisiin olla oikeasti avoimia sinulle. Ja oikein jää siunaamalla siunaa meitä jokaista. Ja anna meille se rohkeus, se viisaus, ilo, ottaa vaan niitä semmoisia pieniä askelia. Ja se on se sinun kutsu, että me saadaan pienin askelin ottaa niitä askelia Eteenpäin. Kyllä. Siunatko Jumala sinua, sun työsi ja kaikki tehtäväsi siellä ja säilyttää toi ilo ja rauha ja luottamus Jumalaan. Kiitos sinulle, että olet ollut meidän kanssamme tässä pienessä hetkessä ja me saamme siunata myöskin sinut ja luottavaisin mielin mennään eteenpäin. Kuninkaan tyttären kutsu on ohjelma, jossa keskustelen eri naisten kanssa, jotka ovat ottaneet vastaan Jumalan kutsun ja lähteneet työhön. Olisin todella kiitollinen, jos lähtisit tukemaan tätä ohjelmasarjaa. Jumalan siunausta sinulle ja haluan sydämestäni kiittää.